Good morgonilla! Tää vlogi on tehty kaupallisessa yhteistyössä Solar Caren kanssa tänään. Tänään asennetaan nämä paneelit, mutta ei näytetä nyt vielä mitä ollaan tekemässä. On myös arvonta, eli tuosta deskiboksista, kun painat linkistä, sinne pääset laittaa omat tiedot, niin olet messissä arvonnassa, missä voit voittaa bossi akkutyöväline seti. Joten aika hyvä setti tiedossa. Joo. Katsotaan, saanko tänään paneelit asennettua. Yleisesti kun aurinkovoimalla lähdetään perustamaan, niin tietysti on tärkeää, että ollaan aurinkoisella paikkaa. Se on itse asiassa jännä, kun äsken kun tuota jätkien kanssa tultiin tänne näin, niin sitten se oli ihan hyvä, kun puhuttiin, että joo, että mihin sitä kannattaisi asentaa, niin sit se ei tullut ihan ensimmäisenä minulle mieleen, että sitä oikeasti kannattaa miettiä, että miten hyvin siihen paistaa aurinko. Se on aika olennainen asia, vaikka paneelit on mennyt paljon eteenpäin viimeisessä 5 vuodessa, että se heikon valon suorituskyky on kasvanut merkittävästi, mutta kuitenkin, että jos me lähdetään tuonne umpimettään sitä rakentamaan, niin voin olla varma, että sä soitat mulle, että tuu hakemaan tavarat pois sieltä. Hmm. Ne ei tuota silloin samalla tavalla. On tullut sellainen vauhtisokeus, että ollaan vedetty tuonne noin varjon puolelle, niin kenttää niin, koko saari. Niitä nähdään kyllä vielä tuolla kentällä edelleen, että niitä on asennettu pohjoiselle Lappeelle ja semmoisille kohtiin välttämättä, mihin sitä ei kannattaisi tehdä. Että sen takia siinä on hyvä olla ammattilaisten kanssa tekemisissä, että ne osaa katsoa, että mihin kohtaan tullaan ja laitetaan ne. Ja tietysti kaikki sitten, varsinkin näissä maa-asennuksissa, perustukset täytyy olla kunnossa ja niin, että ne kestää rankat Suomen olosuhteet ja pakkaset talvet kaikki. No miten tämä meidän asennuspaikka? Mitä sä oot tästä mieltä? Asennuspaikka on tuolla 5 minuuttia oltu saaressa, niin tässä nyt iso työ on tehty tietysti siihen nähden, että kyllähän me tähän ne saadaan ja tullaan saamaan. Ja ilmasuuntahan on etelä, on aika lailla tuolla ja tullaan kyllä saamaan täältä erittäin hyvät tehot sitten. Mun mielestä tämä hetki on aika hyvä, niin kun tullut, nyt ollaan aamulla siis tällä saarella. Niin tässä heti näkee, että se tulee tuolla, siinähän lehteen eessä. Kyllä. Tää paneeli. Ja sitten illalla kun lähdetään pois, niin sitten me huomataan taas sitten täällä näin. Kyllä. On toinen puoli varjostamassa. Tää on kyllä niin kuin, että... Siinä saattaa käydä sillä, että nälkä kasvaa syödessä ja sitä harvennusta tulee varmaan tapahtumaan niin, teidän osalta. Että, tietysti, vähän niin kuin, että molemmissa suunnissa on sitä ongelmaa. Kyllä se näin on. Ja tietysti, että paneeli, sehän tuottaa 50% on hajasäteilyä ja 50% on suora auringonvalo. Joo. Eli se ei ole tarkoita, että se täytyy olla niin kuin täysin, joo, vaan että se nykypaneeli ottaa sen tosiaan niin kuin sanoin 50-50. Joo. Ja tietysti kaikki heijastukset vesi edesauttaa sitä, että paneeli tuottaa erittäin hyvin ja saadaan se hyöty siitä käyttöön, mikä sen tarkoitus on. Se, siitä lähdetään aina liikkeelle, että sitä täytyy olla joku idea ja tarkoitus, kun sitä lähdetään perustamaan ja toteuttaa. Et siitä kaikki lähtee. Miten sitten nämä perustukset? Mitä sä näistä meidän valuista mieltä? No hyvältä näyttää. Hyvältä näyttää nämä äkkiseltä. Me saadaan tähän kyllä hyvin mahtumaan. 7 paneelia on tarkoitus tänään asentaa ja tämän päivän aikana. Ja miten nämä kivet, kun me injektoitiin tänne tämmöisiä kiviä, nämä just tässä välillä, että onko näistä ongelma? Me katsotaan se paikka sillä lailla, että se korko tulee kuitenkin ilmaa siitä, että ei lasketa sitä tänne. Joo. Tänne alas asti. Että kyllä tuollahan me... on vielä isommat kiveet. Tämähän on kaikista jytkyyn tässä. Mutta ajateltiin, kun me ei saatu, kun... onks nää nyt... 2000 kiloa, onks se 500 kiloa per tää? Niin, 500 kiloa per valuu suurin piirtein. Niitä piti olla niin piru iso, niin ajateltiin tisket tämmösiä kunnon morgaleita, että saadaan vähän enempi sitä pitoa. Joo, kyllä. Hirveä tuulikuormahan tähän tulee aivan niin kuin massiivinen. On. Mutta kyllä se siinä vaiheessa, kun lähdetään näitä tekemään, tosiaan palataan vielä siihen, että se niin kuin ennen kaikkea keltä tilaa, että tarvikkeet ja materiaalit on sen mukaiset, että ne kestää vaativammat olosuhteet. Se on tärkeä. Ja pitää tietää tosiaan, mitä tekee. No se kyllä itse asiassa tässä mestassa selviää. Että nyt mitä laitetaan nämä oikeasti testiä. Että siinä tulee syysmyrskyllä katselemaan, että miten hyvin kestää. Mulla itsellä on niin kuin kovat niin kuin epäilykset, koska... Toihan on ihan tuommoista niinku kevyyttä rimpulia toi paneeli. Et sehän niinku menee pyörämyrsky tuulissa, niin sehän menee rikki varmaan sekin. Ja... No, nyt se selvi. Tässä se nähdään. Tässä se nähdään ja katsotaan sitten, että onko ne ensi keväänä, löytyykö ne tuolta naapurisaarelta. Näin se on.
jätkien numero pikavalinnassa, niin soitellaan heti kuule, kun kyllä rupeaa lähteä myrskön mukana. Tämä oikein videota, että näin ne lentää. Kyllä. Minkäs takia meillä laitetaan metallista eikä esimerkiksi puusta? Ihan yhtä hyvin voisi puusta tehdä kans, mutta kyllä tietysti Suomen olosuhteet huomioon ottaen, niin kyllä tää kestää isältä pojalle. Tietysti puu kestää yhtä läillä myös, mutta katsottiin, että tänne teille saareen on tää metallinen ratkaisu on hyvä, että olosuhteet on rajut täällä, niin saadaan sillä vähän lisää elinkaarta siihen, että ei tarvitse lähteä vaihtelemaan sitä puita. Ja tarkoitus on kuitenkin näitä, kun tehdään, niin tehdään tää kerran. No se olisi hyvä kyllä. Paneelit vaihtuu sitten jossain kohtaa, jos tulee problematiikkaa tai mitä tahansa menee eteenpäin, tulee uutta mallia tai näin. Mutta senkin saattaa tulla sitten 15 vuoden päästä. Niin kyllä. Että paneeleista on oikeastaan otettu siltä 2 neliöalueelta otettu tehot irti. Että se on semmoista niin kuin 400-450 wattia. Joo. Sitten kun mennään isompiin paneeleihin, niin wattimäärältään, niin sitten se paneeli fyysinen koko kasvaa. Niin kyllä. Ja leveys kasvaa. Aivan. Et se on oikein pysynyt aika lailla niinku standardina siinä, että otettu tehot irti siitä neliöalueelta, mitä niinku saadaan. Ja se on. Tulee kyllä nopeasti. Joo, jätket lounaaseen mennessä asentanut paneelit pystyyn. Joo, katsotaan, kuin tämä homma menee. Pieniä korkeuseroja tässä on, että sen kanssa me joudutaan vähän kikkailemaan ja venkslaamaan sitä, mutta eiköhän me sitä tänään nippuun saada. Niin mä en tiedä, että tuliko siihen meidän valuvideossa niin kuin mainittu, mutta mainitaan nyt uudestaan. Eli meillähän loppui massa kesken, eli tuo on niin kuin 5 senttiä alempana ja tuo on 4,5 senttiä alempana ja tuo on sentin korkeammalla. Niin hei, me ollaan saariolosuhteessa, niin tullaan kuule mitä tullaan. Ja kun massa loppuu kesken, niin se loppuu, niin ei siinä auta. Oltiin tyytyväisiä, että saatiin noin niin kuin valettua. Että kyllä. Olisi voinut olla vaan pari kiveä, lituska kiveä siellä ja sitten oltaisiin sanottu jätkille, että se on ihan hyvä, kyllä kestää siihen vuoteen. Just näin. No tosissaan tuli tosi hyvä kommentti joltakin katsojalta, että koska aurinkopaneelikenttä on tuolla, niin sitten se akusto inverterikoppi, niin se kannattaa laittaa tänne puolelle, koska piuhat lähtee sitten tuonne. Niin nyt mä rupean tekemään perustuksia, että saisi sen kopin tähän kohti. Niin tuoda katsotaan, mitä tulee. Ja miten sitten semmonen, kun me ajateltiin, että me tähän takaseinustaan, niin laitetaan tähän maisemointiin, että iskettäis vaikka semmonen tuppeen saattu lauta niin kuin tähän takaseinistä. Siellähän on toi paneeli, on 2,5. Siellä on heijastus takana myös. Ehkä en lähtis
laittaa sinne mitään. Tää on ihan näyttävän näköinen takaa, siellä on niinku paneeli toisella puolella. Mut jos olisi pakko laittaa, niin saaks tähän iskettyä lauan kiinni ja siihen sitten tuolta. Saahan siihen laitettua tietysti. Lisäähän se tuulikuormaa tietenkin, että siinä jos se on laitettu ummessa siinä on, niin, niin totta. Kyllähän se taas tota noin. Vähän enempi on. Niin, puhaltaa kuitenkin tuolta melkoisesti nyttenkin. Niin tota... Ehkä jättäisin itse tekemättä, mutta tietysti... No, miten siis panelihan tulee kuitenkin yli tuolta aika paljon. Niin, kyllä. Se, tota... Ehkä meidän pitää aika sitten suunnitella lisää, kun ollaan saatu paneelit tähän, niin sitten nähdään. Niin, sitten on... näkee, että miltä niin. Se näyttää, että onko se niin, että se... Joo, vielä kun näitä pohjia tehtiin, niin mä ajattelin, että sitten kun on paneelit paikalla, niin sitten mä... Työtelen tänne kiviä niin kuin ihan sikana, että tulee lisää näiden päälle ja muuta, mutta sitten mä tajusin, että ne on niin herkät ne varmaan ne paneelit, että me en näihin paljon uskalla tuolla työkoneella isoja kiviä kannella, että tähän. Sitä, että jos tähän jää oikein paljon notkoa, eli kuoppaa, niin melkein nämä kohdat täyttää sitten. Se on kuitenkin semmoista, mihin taas talvella kun tulee, niin vesi kertyy ja jää pääsee sinne ja sehän tietää, että siellä on aikamoinen voima, niin se voi lähteä liikuttelemaan. Että, en sanoisi, että lähtee, mutta teoreettisesti se on mahdollista. Että jotain maata ja pienempiä kiviä niin voisi tuoda tähän juurista. Kyllä. Joo. Ja onhan se paremman näköinen, kun saadaan nämä betonit piilot. Juuri näin. Mikäs tää paneeli nyt niinku on? Tää on 545 wattinen HT-Saaen paneeli. Okei. 60-luvulta asti ovat tehneet paneeleita, tehnyt niinku tonne satelliitteihin avaruuteen asti. No joo. No miksi tänne saareen valikoitiin just tää? Tän teholuokka oli semmoista niinku suurinta mitä saatiin. Okei. Tällä hetkellä niinku meillä tarjonnassa. Voi, onks meillä jotakin niinku suurinta mitä löytyy? Kyllä. Ai ai ai. Joo. Et kun me toimitaan Scanoffisen kanssa yhteistyössä. Joo. Ja kaikki nämä tuotteet on rekisteröity heille. Joo. Eli takuu toimii silloin. Ja se myöskin on... testa. Niin, niin. Eli tämä lupaa 545 wattia, niin tämä antaa ainakin sen. Eli jos tämä nyt menee paskaksi jostakin syystä, niin sitten voi lähettää tuota Scanoffiselle ja uutta tulee tilalle. Kyllä. No, et meille tietenkin et niin, teidän kautta. Ensimmäisen, mutta jos meitä ei ole enää tavoitettavissa, niin kyllä se tieto on edelleen siellä, että tämä paneeli on tänne osoitteeseen tilattu, että mikä on tärkeää. No miten tämä kaksipuoleisuus sitten? Sä sanoit jossakin vaiheessa, että se ottaa myös sillä takapuolelta. Joo, heijastuksia ottaa myös täältä. Esimerkiksi niin kevät-talvella, kun teillä on lunta vielä tätä, niin se valo heijastaa myös tänne päin. Että muutamia prosentteja saadaan sieltä sitä lisähyötyä. Okei. Okay. Katolle asennuksissa, niin itse en laske sille mitään. Niin, no joo, siinähän ei saa sieltä kaupuolelta mitään. Mm. Kuormaliinojen tarkoitus olisi sitten, että niitä saa niinku helposti kiinni ja kireille ja irti, niin en sit käyttänyt niitä kiristimiä vaan
Tää oli vanhan kunnon solomulla ja sit kun sitä pyöriteltiin tänne paikalle ja et jaksa kiivetä enää tältä alas kun tänne piesin, niin nyt tuota kuormaliinasta tuli vähän tämmönen useampi osa. Kiitoksia lainasta. Hyvin se sillä pelitti. Hop. No niin, nyt on jätkät mennyt piuhaan, eli tän sisällä menee nyt tuonne. Tähän tulee. Ja sit tästä menee tonne kopille. Koppikin saatiin nyt viimeisellä paikalle, joten tämähän tarkoitus olisi, että tähän tulisi vaan ne tuota akusto ja inverteri ja mitäs muuta siihen tulee. No jonkinlainen sähköjakopiste tai joku tämmöinen. Kyllä se homma eristyy. No tästä kun katselee tuota päärakennusta, niin sehän on aika niinku varjassa. Mä mietin just, että kannattaako siihen katolle esimerkiksi jos haluaa lisää paneeleita, niin asentaa. Vai miten sitä kempsun tämän matkailun nähtävyyden katolle? Vai mikä olisi niinku tällä saarella semmoinen optimaalinen paikka, jos ei tuohon samaan paikkaan halua sen? Kyllä se nämä rannat on sellaiset, mihin tässä niinku kannattaa sitä miettiä. Tietysti, että lupakysymyksiä joutuu sitten taas vatvomaan ja käymään niitä läpi, mutta kyllä se niinku osoittautuu hyvin hankalaksi asentaa teille tänne niinku, mihinkään muualle. Niin, tänne niinku mantereelle enemmänkin. Sitten tulee varjostukset tulee siihen ja ne ei ole tietenkään aina hyviä sitten. Sitä me mietittiin voimaa tässä, että siellä niinku ulkonäköön syystä, niin tässä on aika hyvä, koska tämä on tämä biitsi, niin ei näy paneeleita, ne ihan just on niinku nurkan taakse. Kyllä. Siinä on aika hyvä. Eli jos paneelikenttää laajennetaan, niin tehdään siihen samaan rintamaan tai sitten vielä vähän pidemmälle. Kyllä, juuri näin. Sitten täytyy miettiä sitä, että onko se niinku hyötysuhteeltaan kannattavaa enää laittaa sitten niin, isommalti. Kyllä. Että sit täytyy niinku laskea sitäkin, että paljon se teillä se todellinen kulutus täällä on, että paljon te käytätte. Niin. Että sanotaan, että tuossa nyt saadaan 3800 kilowattituntia noin tulemaan näillä jo, niin kyllä täällä saaressa valot tulee vilkkumaan vielä pitkään näillä. Niin, että, ja jääkaappi toimii. Että kyllä, juuri näin. Eipä meillä hirveästi muuta tarvetta ole. Ja sitten jos on joku yksittäinen konsertti tai joku mihin tarvitsee, niin sitten aggregaattihommuunhan se on muutenkin. Just näin. Siinä on paneelit asennettu, niin miten tämä nyt meni tämä päivä? Tämä meni erittäin hyvin. Meillä palut oli tehty hyvin ja viimeistelyä vailla kytkennät vielä tullaan tekemään tuossa sitten, kun akkupojat saapuu paikalle ja saadaan silloin voimalla tuottamaan niin sanotusti, mikä sen kuitenkin loppuun viimein käyttötarkoitus on. Näin se on. On kyllä siisti nähdä sitten, miten paljon oikeasti tästä tulee virtaista ja muuta. Elää vielä lopeta. Meillä oli nimittäin arvonta. Eli deskiboksista tuosta alapuolelta aukaset sen, siellä linkki, painat siitä. Sinne omat tiedot, niin oot messa arvonnassa, niin voit voittaa Bossi akkutyöväline seti. Joo, no niin, nyt voit laittaa pois. Heppu deem.